Spikusalmis Fruit Barn. Ei joo, on Montana moppi. Jos puhutaan dripistä siis, Tony rulla seteliä ja snippas raidan pirin. Silloin tehnyt kaikenlaista, hävettääks mua? No ehkä skidisti. Jos et on masterpiece, pitää tietää omat limitit. Tikaat musaa snarist paskaa, siinä on fiilis siis. Ennen kuin kävi edes liikkees, mut leimattiin all sidiksi. Taas sielukas biitti, smooth niinku kola ja Hennessy. Räppään ku Keyglot, mut en tee räppityylit Memphisiin, mut haluisin. Eva osaa hakkaa lehmä kelloi, tunkas tyyliin räppään pää punaisen ku Hellboy. Right hand of doom, kun otan mikki tää handu. Mun plugi ei vastaa luuri, jos näkee tulta siellä on savu. Leksa kokkaa studios, ja tää biitti ois mun makuu. Old headit jumis, aika tää tulevaisuuteen paluu. Joo. Volle pysty tähän biitiin räppää. Tää on mun eka kerta kun mä syljen, se on aika läppää. Voisi hissa bass, en oikein polta sätkää. Mut valitettavasti nyt ei löydy yhtään käspää. Biitti on niin lungi, et tulee pikku hymy. Vaik onkin vähän rumpui, ei silti yhtään tyly pahkaks. Siellä missä Gandalf polttaa savut, ei ku venaa. Tais olla väärä satu. Tatu takapatu, ne siellä Outolassa asuu. Volle suksi eltä, mutta jätti puhta ladu. Ei tarvi kattoo jalkoihin ja pelkää että kaadu. Joten volle pidä biti päällä heitä parit. Ei joo, vassa nopea savut, liikun nakupellen kadun. Kun ei oo midi päällä, täällä palaa bluntei eikä spadu. Pakko nostaa hattu, mut ei kengät lähde jalat. Voisin vaikka poistaa ykkösen tästä samalla. Venaa fiktaa palan, räpätääks jos sulla on aikaa. Mennään broskinkaan ees taas ku Conway ja Fly God. Fly niinku Medusa, ei voi vastustaa lemusa. Ganja aina aito, ei oo mistään hito temusta. Getting into your creation style and like when you're in the booth and whatnot, what do you need in the booth to ensure you have like a great studio session when you're creating, when you're making music? Probably a spliff, low key. I'm not gonna hold you, but.